Mä oon Jere Lumikko Turun kaupungilta. Toimin projektipäällikkönä tässä City Logistiikan uudet ratkaisut -hankkeessa. Meidän hankkeen päätavoitteina oli kehittää kaupunkilogistiikkaa kestävämpää ja turvallisempaa suuntaan ja tietysti parantaa asukkaiden viihtyisyyttä täällä keskusta-alueilla. CityHub on tämmöinen niin sanottu lähijakeluasema, mistä logistiikkayritys voi jakaa kestävällä tavalla eteenpäin kevyillä kulkuneuvoilla ja tehokkaammin, sitten taas kun esimerkiksi kuorma-autolla mennä keskustaan. CityHubin toiminnoissa meillä on ollut mukana nyt alusta asti DHL Express ja Turun osuuskaupan Prisman kauppakassipalvelu. No Helsingissä on tehty sitten kauppakeskus Redissä tätä autonomista robottikokeilua, missä puskataan sit K-Supermarket Redistä sinne viereiseen tornitalon asukkaille elintarvikkeita ja muutakin, mitä kaupasta löytyy. Ja Tämä robotin hienon ominaisuus on se, että siinä on hissirajapinnat, eli se pystyy koneen hissejä käskyttämään painamatta nappuloita. Minä olen Erkki Kiviniemi, projektipäällikkö City Logistiikka-hankkeessa Tampereella. Tampereella meillä oli oikeastaan 3 päätavoitetta. Saada toteutettua uskottava pilotointi drone-logistiikassa, jossa kuljetetaan tavaraa aidosti. Toinen tärkeä tavoite oli turvallisuusasiat, eli miettiä drone-logistiikkaa turvallisuusnäkökulmasta. Ja 3. tärkeä asia oli yhteiskuntarakenteeseen liittyvät ja kaavoitukseen liittyvät asiat. Eli että kaavoituksessa jo huomioitaisiin drone-logistiikka, lentokäytävät ja sitten mahdolliset hubit, mihinkä droneit operoisi. Me tehtiin näkyväksi se koko lupahakuprosessi, mitkä kaikki vaiheet siinä on ja ongelmakohdat, mitkä siihen liittyy. Nyt on paljon helpompi lähteä sitten keskustelemaan viranomaisten kanssa pitemmällä tähtäimellä siitä, että miten tämä lupakuvio rakennettaisiin yksinkertaisemmaksi. Olen Markus Hohenthal, toimitusjohtaja Lentoala Logisticsissa. Meidän tuote on tällainen sähkökäyttöinen VTOL-ilma-alus. VTOL tarkoittaa Vertical Take-off and Landing, eli se nousee ja laskeutuu pystysuoraan. Ja toisaalta se on tällainen kiinteäsiipinen, eli se lentää pidemmät siirtymät siivillään. Mahdollistaa sellaisen, että sitä voidaan operoida oikeastaan melkein mistä pihasta vaan, hyvin pieneltä alalta. Ja toisaalta me saavutetaan esimerkiksi just siipien avulla varsin pitkät kantamat, eli verrattuna tavalliseen multikopteriin, tällaisiin johonkin yleisiin kuvauskoptereihin esimerkiksi, meillä on suunnilleen 3-kertainen kantama, mikä on monessa tapauksessa aivan kriittinen juttu, kun tehdään näitä toimituksia, varsinkin kun mennään jonkin haja-asutusalueelle ja maaseudulle. Tehtiin tämän City Logistiikka-hankkeen puitteissa sellaisia lentotestejä, jotka me ehkä muutoin oltaisiin tehty vähän myöhemmin. Päästiin vähän nopeammin käsiksi nyt siihen, että mitä meidän pitää jatkossa tehdä ja mitkä on ne olennaiset jutut, mitä kohti meidän pitää meidän tuotetta kehittää. Ensimmäiset käyttökohteet on se pakettien kuljetus, lehtien kuljetus. Tällaisella aluksella voi tietysti tehdä siinä ohella tai erikseen monenlaisia muitakin tehtäviä. Esimerkiksi jotain kuvaustehtäviä, tarkistustehtäviä. Tämä voi olla viranomaisilla monenlaisessa käytössä. Ja sitten toisaalta vähän pidemmällä aikajänteellä näkisin, että kyllä me viimeistään 10 vuoden päästä päästään myös itse tällaisten alusten kyytiin.